ennätysyritystä yrittää Pasi Viherraho. Mikä nyt on, Pasi, fiilis? Niin siis minkälaista ennätystä tässä nyt pitäisi yrittää? Tässä yritetään kuulkaa semmoista ennätystä, että 3 banaania pitäisi syödä mahdollisimman nopeasti. Ja tosiaan nyt vähän ennätystehtaa jalanjäljissä, nimittäin äskenhän oli puhelimessa tämä Mehujanne, joka joi sitä mehua aika nopeasti 3 litraa. Ja nyt sitten Pasi pitäisi syödä näitä banaaneja. Voit sä tietysti juodakin. Mikä sulla on tekniikka? En mä tiedä vielä. Mä en ole ikinä ajatellut siinä mielessä noita tollaisia laitoksia. Joo, mutta hei, tosiaan ennätystehtaassa on tehty ennätys, että siellä on tosiaan Marko syönyt 3 banaania ajassa 1 minuuttia ja 17 sekuntia. Joten katsotaan, jos sä pystyt rikkoa Suomen ennätyksen. Minuutti 17. Minuutti 17. 3 banaania. Sä oot maailman mestari, jos toi on periaatteessa aika vähäinen määrä. Ai aikaa vai banaania? Ei siis banaania, mutta siis kyllähän 3 barskua menee, mutta ei se varmaan tossa ajassa mene. Tämä Markokin on pettynyt hänen omaa suoritukseen minuutti 17, mutta nyt Pasi pistetään itse. Mistä se aika lähtee? Siitä kun mä otan banaanin käteen? Siitä kun sä alat syömään. Saanko mä kuoriin etukäteen? Saat kuoriin etukäteen, joten nyt ole hyvä. Täältä näin aloitetaan banaanin syönti. Kuka alkaa ottaa aikaa? Minä alan ottamaan aikaa. Sano vaan kun aloita, niin täältä alkaa ajan ottaminen. No niin, nyt. Siitä alkoi Pasin aika, eli nyt syödään banaania, siellä se oikein maiskuttaa. Ensimmäinen banaani lähti tosta noin, nyt sitten syömin kiinni, eli Pasi siinä niin syö banaania, oikein aika nopeasti menee. Miltä ai niin, se ei pysty varmaan tässä puhua hirveästi, mutta ilmeisesti hyvältä maistuu. Se on siinä oikein innoissaan toi Pasi, että syö sitä oikein niinku mielissään tätäkin banaania, eli nyt Pasi oikein siinä hyvä ote banaanin syömiseen. Tällä hetkellä siis Katoradiossa yritetään rikkoa ennätystehtaassa Markon tekemään ennätystä 3 banaania minuutti 17. Ja se on semmonen juttu, että kohta puoli tulee minuutti täyteen, toinen banaani menossa. Nyt on 1,5 banaania suurin piirtein syöty ja saa nyt nähdä, että miten hyvin sillä Pasilla nyt loppujen lopuksi menee. Hyvin nopeasti se näyttää sitä syövän vähän samalla lailla kuin chiliä aikoinaan Katoradio-puolella, että hyvin tuttua Pasille on tää syöminen nähtävästi ja siinä se menee. Siinä menee oikein hyvin ja nyt lähti jo 3. banaani. Ai. Nyt saa nähdä, josko Suomen ennätys rikottaisiin. Tällä hetkellä siellä on jo minuutti 17 sekkaa täynnä. Nyt nopeutta Pasi. Pasi vetäsee sieltä niin ja... Nyt kun on kuorittu väärin. Ai. Noniin, nopeasti nyt. Saa nähdä, miten tässä käy banaanin syöntiennätystä. Sitten kun suu on tyhjä, näytäpä sitä vielä. Sitten nyt tsemppiä Pasi sinne niin ja... Paljon siinä meni? Se oli 41, eli mä tässä näin minuutti 38 sekuntia. Vittu, mä muuten tempasen. Siis tot ei pidä lähteä puraskänen näköjään. Se pitäisi vaan palasina vaan tempoon mene. Vähän silleen niin kuin aspiriinia heitetään. Minuutti 38, 20 sekkaa enemmän kuin toi ennätys, että olisi aika lähellä. Mä en ole ikinä kyllä tällaista hommaa ajatellut, mutta... Nyt sä teit sen Katoradiossa, eikö se aina tulee yllätyksiä, kun tuut tänne? Niin, mutta miltä maistui banaanit? Oliko semmonen hyvähän tää oli. Niin, ja sait nyt tässä näin sitten ruokaakin ilmaiseksi. Kahvia, kun sais vielä, niin olisi ihan kiva. Ruvetaan etsimään Pasille pikkuhiljaa kahvia. Tässä oli tältä erää ennätysten maailma. Katoradio ja ennätysten maailma. Voitinko mä muuten jotain? Voitinko mä ilmaisen matkan vittu jonnekin, missä ne banaaneet kasvaa?